Moro! Se on Video Unboxer Season 2, jakso 14. Mulla on tässä teetä. Moro! Se on sitten Video Unboxer Season 2, jakso 14. Mä oon tässä lomalla ja mulla on tässä vähän aamuteetä ja sit mulla on luonnollisesti tässä supersäkki, boksattavat laatikot ja sitten on mail call. Oi oi oi, siellä on niin hyvää kamaa tuolla mail callissa, että mä käyn ensin nämä peruslaatikot tästä läpi. Mutta mä oon tuossa koodailun videospacea kauheata häkää, että se varmaan tulee tässä kuukauden parin sisään niin kuin kaikille tutustuttavakseen. Ja ehkä joillekin mä otan yhteyttä sitten, että tulee testaamaan sitä aikaisemmin, mutta oi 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 oi, siitäkin tulee hyvä. Mutta aletaanpa sitten unboxaamaan. Joo, siitä lähtee. No niin, oh shit. Näitte jo sieltä. No niin, katsotaan mitä löytyy. Jaha, VTC, videofilmi numero 1. Tai siis anteeksi, videotrake on tämä. Mikä vittu muuten on ero siinä, että videotrake, sitten meillä on VTC, eli Videotape Center, ja sitten on Arbitrake lukee täällä. Niin miksi vitussa, mikä on videotrake? Onko se niinku joku trademark? Ja VTC, onko sekin niinku joku trademark? Mutta siis niinku Arbitrake on ilmeisesti oikeasti se levittäjä. Mulla on niinku näitä pähkäily videospacea koodatessa, että mikä tässä on niinku se totuus näistä hommista, en tiedä. Mutta tässä on toinen VTC, tää hei Scream Time, mä tuossa vähän aikaa sitten pahvikantisena teille esittelin. Tämähän on hauska pikku kalkkuna filmi, mutta niinku sehän vuokraversio on huikeesti siistimpi. Ja täällä on lisää VTC:tä kultakantista, rakastavaiset parit. Mä oon jossain aikaisemmassa unboxerissa niinku tän käynyt kans läpi, ei siitä sen enempää. Mä taisinkin yhden kappaleen jo vaihtaa poiskin. No. Mutta joo, tää on tämmönen, oi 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 oi, rakkausleikki, näni, joo. Tää on tätä Wolf Tracks KY:n sarjaa, nää on niinku tosi ankeet nää kannet. Tässä on tämmönen, joku tämmönen raidattua taustalla ja harmaa tausta ja sinisiä raitoja siinä. Ja takakannessa ei ole mitään kuvia. Mutta tää on ilmeisesti jotain tämmöistä eurooppalaista seksipornotuotantoa. No ei nyt ihan porno, mutta joku tämmönen pornahtava draama-elokuva, luulisin. Kyllä. Sitten mikäs meillä seuraavana on? Unelmapirskeet. Australialainen elokuva. Outrageous Party. Tai sitten toiselta nimeltään se oli se joku Australia jotain. No, tää on joku tämmönen. Joku aussikomedia. Vähän otsploitaatio ilmeisesti saattaisi hyvinkin olla. Otsploitaatio on yllättävän paljon julkaistu Suomessa. Ehkä nämä genren kovimmat merkkiteokset on jäänyt väliin, mutta niin kuin kuitenkin niin aika paljon aussikuvaa on täälläkin. Vaikka niin kuin voisi kuvitella, että se olisi semmoinen maa, mistä ei tänne julkaistaisi yhtään mitään, mutta kyllä niitä vaan on. Sitten hei, oi, Alandia Video Pictures, The Next Man, Sean Connery, tää on varmaan joku vähän laadukkaampi filmi sitten Olandialta, meinaan muutenhan ne on vähän kyllä tämmöstä, vähän tämmöstä B-luokan kamaa, mutta koska tässä on Sean Connery, sen on pakko olla A-luokan kamaa, eiks niin? Kaikki varmasti on Zardotsin nähnyt, joten he tietävät kyllä tämän ratkaisun tähän kysymykseen. Mutta joo, siinä olisi tämmönen The Next Man, joo. Soturin kosto, tuplakappale. Joo, tosi keskinkertainen paskafilmi. Ainoa mikä tästä tekee mielenkiintoisen, tässä on John Savage, mikä on siis tuossa Kauriin metsästäjässä. Mutta tämä ihan ei ole kyllä Kauriin metsästäjä tämä elokuva. Ei vaikka miten päin sitä ajattelisi. Sitten meillä on joku tämmönen vankilasaari, tusina paskaa, Odeon filmiltä. Ei, mikä tää nyt oli, tää vitu. Joo, Mont Ponde Media. Paskahousulafka. Joo, Odeon siis, mikä tää lukee tässä. Joo, tää on joku tämmönen. Varmasti todennäköisesti ehkä niin kuin joku tosi vanha TV-elokuva TMS. No, mutta en oo nähnyt, en oo sano siitä yhtään sen enempää. Joo. Sit hei, tuplaa Halloweenin hetki. Joo, TV-elokuva, pistetään tupla. Ja sit meillä on taas tuplaa, räjähtävä ruutitynnöri, powder keg, länkkäri, Star Video julkaisema, laatu julkaisui Star Videolta. Ja sitten, onkos meillä taas täällä tuplaa? Kyllä, mutta nyt on hyvää tuplaa. Oi, vittu Rotor Poliseforce. Vittu Rotor Poliseforce, saatana. Jos tätä et oo nähnyt, perkele, te ette oo jätkät nähnyt. He voi vittu mitään, saatana.
Okei, vittu, tää on niin kova kela, että niinku, kyllä nyt kannattaa tota noin, niin jos joku kaipaa tämmöstä kappaletta kotiinsa, niin nyt vittu sitten taalaa tiskiin, niin ehkä täältä irtoo sitten. Ainakin maksaa 150 miljoonaa, saatana. Vittu, 150 miljoonaa on hinta. Ainakin. Sitten meillä on joku tämmönen Oxford-video julkaisu, Valley Girl. Noh. Vai niin, olisikohan tää kenties seksikomedia tämä elokuva? Voisi hyvin olla. Suurmenestys Amerikassa. Joo. Romanttinen komedia. Blöh. Sitten meillä on tässä, tää on ainakin varmasti tämmöistä komedia. Minäkö vapaa? No niin, tää voisi olla sitten hyvin niinku seksikomedia ehkä sitten. No en tiedä, ikäraja on 12, niin ei voi olla kyllä kauhean rankka kyllä tää. Ja siinä on Joe Ritter joo, John Ritter on näköjään pääosassa. Selvä. Sitten meillä on Thorn Emin julkaisema tätä tämmönen tuota noin New Hotel Hampshire. Aika usein näkee tätä kasettia liikkuvan kyllä, että niinku mä en tiedä mistä tässä on kyse, mutta niinku onks tää nyt sitten Jodie Foster, Bo Bridges, Rob Love ja Nastasia Kinski. Wilford Brimley suoraan The Thingin kuvauspaikalta saada tänne tota, niin vuonna 84. Joo, en tiedä tästä mitään. Sitten meillä on täällä Oceans of Fire. Joo, Castle Videon tulimeri nimellä julkaistu setti. Mitä, onko tässä Steve James? Ei kai tässä Steve James on. David Carradine, no niin, hei. Nyt alkaa vaikuttaa niin. Oi, Billy D. Williams, no niin, hei, nyt puhutaan asiaa. Niin kuin, tää on varmasti laadukas elokuva sitten. Billy D. Williams ja David Carradine. Oi. Joo, sitten meillä on jälleen kerran Castle-videon tusinasoopaa. Pääosissa tota noin niin, Terence Stamp. Ja Kylmän sodan tappajat on elokuvan nimi, ja koska täällä on Granada Television International, niin kysymys varmaankin on joku tämmönen TV-elokuva. TV-elokuva on varmasti tässä on kyseessä. Sitten John Boorman suurelokuva, Smaragdimetsä. Joo, tässähän on pääosassa Powers Booth, ja minä olen kyllä tykkään tosi paljon Powers Boothesta, mutta tätä elokuvaa en ole ikinä nähnyt, vaikka myös tykkään tosi paljon John Boormanistakin, mutta niin kuin jostain syystä tämä on jäänyt väliin. En mä tiedä, tässä on hieno kansi ja kaikki, että mikähän sinä mättää sitten. En tiedä, tarvii tää kyllä katsoa. Ja se on niin suuri elokuva, että siinä on heti niin kuin tuplakappale samasta. Tämä on niin vitu hyvä, että siinä on Smaragdimetsästä on Showtimein myyntikasettikin kanssa. Joo. Kyllä nyt kelpaa meinaa, jos tästä leffasta tykkää. Ja sitten hei, oi, vielä tästä viimeinen tästä laatikosta. Devil Dog, mullahan oli tää, eli tää on tuplakappale. Tämähän on niinku tosi huono kyllä, mutta niinku hauska kalkkuna filmi, mutta niinku siinä on hieno Video Expressi harmaakantinen julkaisu tästä. Tästäkin paskaläjästä. Selvä. Jaaah, oi perse, tää on just taas niin tätä. Okei, haamut eivät kykene. Tää on joku tämmönen Egmont, tää on siis koko laatikko Egmont-filmiä, että niinku jos tykkää tylsistä kaseteista, niin kannattaa jatkaa kelaamatta tästä. Joo, tää on joku tämmönen Boderek-elokuva, haamut ei kykene, on siinä. Mutta ui, nyt on kovaa kamaa, saatana. The Punisher, Dolph Lundgren elokuva, ohjaus Mark Goldblatt vuodelta 1989. Tämän elokuvan kovuuden ylittää ainoastaan tämän elokuvan kovat leikkaukset, jota on niinku, siis pitkälti toistakymmentä minuuttia, eli siis niinku päälle 11 minuuttia tätä on leikattu. Se on ihan huikea määrä, mitä tätä on leikattu. Tämä on siis Bloodsportin ohella kyllä niinku yksi leikatuimmista Suomen nauhoista, mitä minä tiedän, ja mä tiedän kyllä melkein ne kaikki. Joo, siis tosiaankin, niin siinä on saksittu. Ja hei, tämähän on hauska. Roskakuski, Charlie Sheen ja Emilio Estevez. Siinä niinku velipuolet päässyt hölmöilleen samassa komedia-elokuvassa. Mä joskus näin tämän filminetiltä, ja oikeastaan tää on vähän semmonen nostalgiapommi itelle, niinku siis tätä katsottiin vaikka kuinka monta kertaa niinku niinä pitkinä lapsuuden kesinä, kun oli lomat ja tällään, niin mitähän sitä kattois? No vittu, katsotaan Roskakuskit, joo, tää on hauska. Joo, oli se hyvä ja kyllä sen vieläkin kattoi, itse asiassa löytyi muuten DVDkin siitä. Sitten meillä on joku American Born, Joe Travolta ja Robert Kallo, noho.
Tää on joku tämmönen gangsterihomma, joo. Okei, niitä ei ikinä ole liikaa. 30-luvun gangsterifilmiä, selvä. Siinä on semmonen. Sitten meillä on hölmöilyä, komediahölmöilyä pääosissa. Toi. Eihän tää ollutkaan. Mä sekoitan tää siihen toiseen filmiin, missä on toi Dennis Quaid. Unohtakaa. Mä vittu sekoilen vähän paska. Space Invaders, no niin, se on hyvältä vaikuttaa. Hieno kans taas siinäkin. Sitten maailmanlopun turo. Ei aivoja, ei huolia. Tommy Chong. Kukahan vittu se on? Onkohan se Far Out Man? Onks tää niinku Cheech ja Chong itään? Ilmeisesti joo. Far Out Man. Hippien hippi. No niin. Sehän vaikuttaa hyvältä. Ja ui, Rutger Hauer. Tää on niin kuin ehkä Rutger Hauerin yksi klassisimmista filmeistä, niin kuin jos puhutaan niin kuin tämän ikäisten kloppien niin, tota noin, niin lapsuudesta. Tää oli aina se, mitä kanssa pyöritettiin. Tota noin, niin, eli Blind Fury. Tääkin on leikattu varmaan minuutin verran tää kasetti, mutta ei se silloin menoo haitannut. Niin kuin. Ja siis niin kuin harvinaisen veretöhän filmi tuossa on kyseessä. Hei vittu, se oli mun tuplakappale muuten toi. Ja niin on tääkin, tää oli tää vitun paska. Niin kuin joku TV-sarjan pilotti, Rick Springfield, Nick Knight, Keskiyön kyttä. Ihan vitun tylsä paska. Ja sitäkin mulla oli jo hyllyssä. Sitten joo, tää on joku Tahdon voitto Platoon elokuvan tuottaja Nuusin. Willem Dafoe, Edward James Olmos ja Robert Locke. Ja vittu, tässä on kova. Kova näyttelijäkaarti. Ja mikä se on hakaristi? Siis onko tää joku niinku natsi Auschwitzissa kuvattu elokuva? Oho, no niin, hei, tää vaikuttaa kyllä hyvältä. Auschwitzissa ei tunneta armoa. Siistiä. Sitten voittolyönti. Whoopi Goldberg. Joo, päivisen äiti. Öisin biljardi high. Need I say no more? I don't need to say any more. Yes. Ja sit vastavoima, joo. Tää on tehopari. Lou Ferrigno ja Miles O'Keefe on tässä toimintapökäleissä kyllä. Tää oli hauska kalkkunafilmi, tää filmi. Crime Task Force. Ja tätäkin on nähnyt ja se löytyy kyllä tuolta hyllystä kyllä. Mutta niin kun jos haluaa nähdä kaksi puupökkelyä näyttelemässä, niin siinä kannattaa suunnata kyllä katse Lou Ferrignoon ja Miles O'Keefe. Vielä jos Red Brownin sais siihen, niin ui, se olisi kyllä täydellinen koktail. Ja sitten ui, vittu, Renni Harlin, vittu, vanha klassikko, vittu, Prison, saatana, Vikko Mortensenin eka esiintymisrooli, kyllä. Oliko se periaatteessa pääosissa? Onhan Vikko Mortensen tässä, mutta myös niin kuin Renni Harlinin ensimmäinen Amerikassa kuvattu elokuva heti jäätävän poltteen jälkeen, tai sanotaan 2-3 vuotta sen jälkeen. Joo, eli tämähän sai niinku vähän niinku Rennyn jalkaa sitten tuottajien oven väliin, että pääsi sitten ohjaamaan Freddy Kruegerin seikkailuja osassa Nightmare on Elm Street Part 4 sitten, että The Dream Master. Niin, ja siihen loppuhan sitten on historia, että elokuva taisi olla koko niinku Nightmare on Elm Street-sarjan menestynein jakso kyllä. Ja siitä sitten Renni lähti For Fail Lane ja Die Hard 2, Cliffhangerin, jene. Ja nythän se meidän oma Rennyhän on tuo Kiinassa ohjaamassa Jackie Chan. No se siitä. Se Thomas Howell, katsokaa tätä se nimi. Mä kuvaan tosi läheltä tätä nimeä. Se Thomas Howell, Peter Horton. Mikä se nimi? Se Thomas Howell, joo, Howell, joo, kyllä. Kesän maku, eli varmasti hyvää kasarihenkistä tissikomediaa on tästä luvassa kyllä. Side Out, vaikka siis tuotantovuosi on 90, mutta kyllä silloin vielä oli oikeastaan toi 80-luvu oli vielä vahvana vaikuttimena näissä elokuvissa, joten voisi sanoa, että kasarityyli on varmasti tossa. Sitten Kohtalokas vuokralainen, tää taisi olla jo jossain videossa aikaisemmin, mutta siis mainstreamifilmi ja no, Michael Keaton on aina Michael Keaton, ja kai se kannattaa katsoa, jos ei sitä ole nähnyt, mutta se on just tuota, no sanotaan, mikä vuosi tämä on, 90, just tähän 90-luvun alkuun tuli jo näitä tämmöisiä vastaavia eroottisia trillereitä ja tämmöisiä, missä joku vainoo jotain, että siinä oli varmaan joku tämmöinen perheväkivaltapuumi siihen aikaan, no. Terrorin nimissä, hei, tää löytyy kans, eli tää on Fabrizio De Angeliksen tosi spuke filmi kyllä, Maurizio Mattei lukee, että
En mä tiedä. Larry Ludman, joo. Siis jos näette ikinä ohjaajana Larry Ludman, niin kannattaa ottaa filmi mukaan, koska kyseessä on varmasti siis henkilö nimeltä Fabrizio Angelis, joka on paremminkin tunnettu ehkä italialaisen tuottajana, mutta hänen elokuvansa ovat paikoin kyllä hyvin huonoja. Joo, muutama vielä tästä laatikosta, niin päästään mail callin. Can't Buy Me Love. Tämähän on jonkin sorti klassikko. Komedia, romanttinen komedia kai, mutta niin mä en muista, onko mä nähnyt. No, enkö se siinä. Ja Lapsimurhaajat, Helma 9 vuotta, joo varmaan paska filmi. Tää on ollut vuosikaudet mun hyllyssä, mä en ole sitä muistaakseni kyllä kattonut. Sain kaverilta, se löysi kirppikseltä. Mutta niin tää nimi on kyllä aika päräyttävä. Lapsimurhaajat, Helma 9V. Mikäs tää on? Little Sweetheart. Mä tykkään paljon enemmän tästä Lapsimurhaajalta, Helma 9V:stä kyllä. Joo, tossakin näyttää, että niinku poliisi ampuisi lasta kyllä. Oi, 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 tästä saisi kyllä semmoinen kuvan kyllä, että niinku se on joku raaka lastenmurhausvideo, mutta se ei valitettavasti varmasti ole, pidä paikkaansa kyllä. Ja sekin oli tuplakappale. Ja tämä löytyy myös Eye of the Tiger, mutta niinku, tämähän on loistava. Loistava filmi, Gary Busey kyllä niinku, joutuu vastakkain niinku moottoripyöräjengiä ja sitten alkaa väkivaltaa tapahtua. Tästä on joku ihmeellinen huhu, että tää olisi niinku joku niinku, tiedätkö, 6 minuuttia leikattu, mutta niinku, mä en vittu saa minkäänlaista todistetta sille, että niinku, olisi leikattu. Kyllä, että onkohan tää joku virhe jossain tiedossa, koska niinku, kaikki raaimmat kohtaukset mun mielestä on tässä tallella. Esimerkiksi niinku, pää lentää irti, kun se virittää sen vajerin ja prätkää ja pyöräilee siitä ja tällainen. Eikä se ole se niinku, mitenkään kauhean väkivaltainen elokuva, että niinku, tämä on aina ollut mysteeri. Onko tästä jotain 2 erilaista versioa sitten tai jotain? Onko mä aina nähnyt leikkaamattoman versio? Koska mä joskus silloin, tää oli aikaa sitten, sit mä luin, että ei viitto, tätä on 6 minuuttia leikattu tai jotain. Vein sen pois sitten. Mutta niin sitten mä hommasin vielä kreikkalaisen kasetin ja sitten se mun mielestä oli ihan yhtä pitkä. Mä en tiedä mikä tässä on toi. Pitää joskus tutkia. Ja taas tätä Tower of Dutua on kyllä niin kuin julkaistu niin kuin monen julkaisijan toimesta Suomessa. Tai ainakin Junomedia ja Egmont-filmi sitten. Joo. Eli tämähän on se Vietnam-sarja. En ole todellakaan katsonut yhtäkään jaksoa, että ei näytä niin kauhean kiinnostavalta. Ja tämäkin taisi olla jo tuolla. Joo. No niin, hyvä. Mennäänpä sitten mail calliin. Ui, ui, ui. Siinä on tullut vaan vähän postista taas filmejä. Nyt on hyviä filmejä, niin kuin mä tuossa alussa mainostin. Ai saatana, ai saatana, ai saatana. Ui, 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 vittu. Dario Argenton saatana kuoleman lintu. A Bird with Crystal Plumage. Saakeli. Arctic Videon leikkaamaton julkaisu. Ja tässä sarjassa on julkaistu myös toi Cat on Nine Tails. Eli mikä hiipivä kauhu, niin joo, se löytyy tuota hyllystä, uskokaa pois jo. Niin tää on se toinen Suomessa julkaistu leikkaamaton Argento. Jos siis puhutaan ennen videolakia julkaistuista, eikä nyt puhuta niistä Inferno-videon bootlegeista. Oi oi, mutta hieno julkaisu kyllä, vaikka mä en nyt ole mikään Giallon ystävä, mutta kyllähän ne pitää olla, Argenton nimen takia pitää olla kyllä kaikki. Ja sitten, oi, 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 vittu kolmas kanava, jes, jes, jes. Vittu kolmas kanava on kova julkaisija ja tää on vittu helveti harvinainen kolmas kanava. Konova julkaisu, tää Terror, että niinku näitä on jotenkin älyttömän vaikea löytää näitä kaikkia kolmas kanavan julkaisuja. Ja tää on niinku yksi sieltä hankalimmista kyllä tää Terror. Vaikka kuuleman mukaan tää on vähän leikattu, mutta niinku ei se menoa haittaa, koska hieno kasetti kyseessä on, ja tämähän on Norman J. Warrenin filmi, eli brittiläinen filmi, mikä on vähän tämmönen giallo-tyylinen, mutta niin kuin ei ihan kuitenkin. Mulla löytyy se ruottalainen DVD tuota hyllystä, ja mä en nyt yhtäkkiä muista, miten ne tapahtui. Pitää kyllä katsoa uudestaan, ehdottomasti. Ja sitten voi vähän verrata, että mitä helvettiä nämä kolmoskanavan poitsut on oikein siitä mennyt perkele leikkaamaan. Mikä oli niin rajua suomalaisille, että sitä ei saanut näyttää. Minä otan selvä. Ei, oi, vittu Nikke Sound City, vittu Harley Video, vittu Hitlerin pitkä juna, wiiuhuu! Ai, Strain Special. Mikäs tää oikee nimi on? Mä en nyt yhtäkkiä muista. Se on joku A Love Train for Hitler. No niin, vittu, joo. Tää on justiin tätä, niinku, tätä keskitysleirityylin eksploitaatiofilmiä, eli nuhjusta bylsimistä niin kuin huonoissa lavasteissa ja
mielenkiintoisia juonenkäänteitä kyllä. Ja tää on näistä, tästä genrestä niin kuin ei todellakaan mikään kauhean yleinen julkaisu, koska tää on Nickes Walters video julkaisu kyllä. Että näitä ei paljon näe. Sitten meillä on joku tämmönen Showtime-filmi, Uhkaava ase. No niin, tähän näyttää tosi hauskalta. Mä oon tätä pitkään kattolla. Ihme kyllä se näissä missään mun laatikoissa ei oo ollut, mutta nyt se löytyy sitten tosta vihdoinkin tämä kasari action, Uhkaava kau. 84 minuuttia on pituus, eli hyvin kompakti pituus. Tää kuva näyttää siltä, että tää pappa olisi tossa ihan mun päät on kiinni tuolla singon perästä. Juu, ammu vaan. Ja sitten hei, Manhunt, VTC Video, vittu, mikäs tää tämmönen, mutta on kova kaarti, Ernest Borgnine, Bo Svensson ja Henry Silva tässä filmissä, kyllä. Ui, ja VTC, vittu, tää on jotenkin erikoinen VTC Video julkaisu, tää on tämmönen, niin, no nää on näitä valkokantisia, missä on julkaistu myös Blast Fighter sitten. Joo, mutta en oo ennen nähnyt tuota, ei oo kyllä käynyt ikinä käsissä tämmönen kasetti, mutta siinähän semmonen on. Sitten meillä on joku tämmönen Omega-ilmiö, no perkele sentä. Natsien terroristijärjestö Omega piti Los Angelesin asukkaita kuristusotteessaan. No niin, tämähän on hyvin ajankohtainen vielä tänäänkin, koska siellähän vähän tämmöset natsipersereijät vähän riehu tuolla saatana Yhdysvalloissa sitten. Sitten, ja Trumppihan meni puolustelemaan sitten niitä hommia, mutta niin tämä ei ole poliittinen julkaisu, vaan tämä on videojulkaisu, joten jatketaan tästä sitten, että K16 Omega-syndroma, toiminta-elokuva, joo, näyttää hyvältä. Sitten joku tämmönen Josep Merhi-tuotanto, Maximum Force, Josep Merhi-fanit saattaisi ehkä innostua tästä, mutta niin mä en tiedä. Tää on todennäköisesti päreiksi leikattu ja ja siis niinku semmonen ysäri actioni halvalla tehty, PM Entertainment, kyllä alan miehet kyllä tuntevat tämän levittäjän, tai siis tuotantoyhtiö. Covert action, elikkä Kuolema Ateenassa, hieno kansi, joo, tässä on kyllä heti säpinää, ja Video Express, tämmönen harmaa raidallinen kansi, on tää, sitten tää filmi on julkaistu, että niinku sitä vähemmin yleensä näkyvää Video Express-sarjaa, kyllä, joo, tuntematon filmi minulle, en tiedä siitä mitään. Muukalaiset ulkoavaruudesta, jasso, It Came From Outer Space 2, eli tämähän on sitten niin kuin muka olevinaan jatko-osaa ainakin sitten tolle Jack Arnoldin 50-luvun klassikko skifi-elokuvaan It Came From Outer Space. Mä oon tän nähnyt aikaisemmin ja tämähän on siis niinku Universalin TV-elokuva, että niinku ei kannata mitään niinku ihan kamalaa erikoista odottaa tästä. Mutta kaipa sen katto, joo. Erikoista tää ikäraja palkka, miksi se on sinisen? Se on aina vihreä. Miksi se on sininen tässä? En tiedä. Sitten meillä on tästä tämmöstä ranskalaista pehmopornoa, saatana. Joo, tässä oli bylsimistä mielisairaassa. Ainoa asia, mitä mä tästä muistan. Mielisairaan vangit. Siellä vaan niinku nussittiin. Ja se oli niinku sellainen punaisella värillä kuvattu koko ajan. Siis se on semmoinen muistikuva, mikä mulla on tästä jäänyt. Siis on aikaisemmin nähnyt tämän tyyliin joskus niinku 16-vuotiaana. Vein sen kyllä heti elokuva-aittaan Tampereella takaisin kyllä, koska se oli mielestäni silloin tosi paska. Mutta jälkeenpäin näin aikuisen se on alkanut harmittaa, että niinku, kyllähän se on kuitenkin Magna-filmin julkaisu ja tää ei ole kauhean yleinen julkaisu, niin nythän se sitten on täällä takaisin. Varmaan on edelleen tosi huono filmi, mutta niin kuin kuitenkin, pitäähän ne olla. Ja sitten Saalistajat, saakeli, oi, siis harva ihminen ei varmaan ole huomannut tätä yhteensä, tai siis tätä... Mikä yhdistää tätä elokuvaa ja Stanley-elokuvaa, joka on VTC-julkaisema, on siis sama ohjaaja ja ihan sama juoni, paitsi Stanleyssä tämä sama juoni on käärmeillä, mutta tässä se on hailla. Hän eli kuin hai, tappoi kuin hain, hän oli tappaja hain kuningas. Hän eli muusta maailmasta eristäytyneen saarellaan harrastuksenaan sukeltaminen. Hänet ainoat ystävänsä olivat tappaja hait. Kun tutkijat tappoivat hänen ystävien, alkoi ajojahti, jolla oli vain yksi tarkoitus, kosto. Niin, mutta se Stanley on ihan sama filmi, paitsi että se on niinku tehty käärmeillä. Joo, mutta jos kannattaa katsoa se double feature sitten Stanleyn kanssa tässä. Oi, vittu, agentti OS 117 Riossa, perkele. Oi, Eurospy, vittu, Euroopan Vision, spy, saatana, joo.
Tänne mä ostin, joo, mä hommasin sen tuolta mun pitämältä palstalta tuolla harvinaiset VHS beta laserdisk julkaisut Facebook-palstalla ja tota noin, niin onnekkaasti sain tämän sitten haaviin, sillä mä oon saanut useita kyselyjä tästä, että niin kuin vittu uskomattomia tarjouksia, että ihmiset haluaa tämän kyllä kokoelmiinsa. Tää on ilmeisesti äärimmäisen harvinainen tämä tämän Euroopan filmi esittää julkaisu kyllä. Katsotaan nyt, mitä mä tänne teen. Kyllä mä sen ainakin tuossa perkaan läpi ja kattoon sen ennen kuin mä teen sille yhtään mitään. Mutta niin kuin, tää on siis ilmeisesti haluttua kamaa kyllä sitten. Agentti Oossa, tää ei kyllä miltään näytä ja mä oon aivan varma, että leffakin on kyllä tosi paska. Mutta anyways, semmoista ihmeellistä on elämä. Ja sitten, ui, Rusia Fulsi, Koltti, konsertti, vittu, Franco Nero, vittu, joo, vittu, Nikke, Sound, siis, ui, no niin. Tää olikin viimeinen Fulsi, mikä tota noin, niin on Suomessa julkaistu, mikä puuttuu mun hyllystä, mutta ui, nyt on Koltti-konsertti, sekin on perkelenyt sitten hyllys. Kaikki Lusio Fulsit, mitä on Suomessa julkaistu, löytyy meikäläiseltä, ja siis niinkun, Suomessahan kyllä jäi nämä rankimmat Fulsit jäi kyllä julkaisematta, ja sitten suuri osa näistä kielloista, mutta niinkun esimerkiksi New York Ripper on rankin Fulsi, mitä täällä julkaistiin, mutta niinkun, sehän on tunnetusti päreiksi leikattu, että niinku siitä ei mitään iloa, mutta niinku kyllähän niitä joku kymmenkunta on julkaistu Suomessa. En muista niitä kaikkia titteleitä ulkoa, mutta anyways, kaikki löytyy nyt sitten. Ja sitten Nikke Sound City video, verenpunainen naamio, oi perkele, ui, te Roger Corman tuotanto, Oblong Box on tämä, ai saatana. Kyllä, tääkin on ollut pitkään hakusessa ja hienot pehmeät kannet on näissä kaikessa. Kiitoksia vaan Terolle. Ja sitten vielä tulee lisää Nikke Sansityn videojulkaisuja seuraavassa segmentissä, jonka nimi on Supersäkki. Jaa, supersäkkiä, saatana! Jee, vittu Albatrossin vangit! Ui, jumalauta, tää on ollut pitkään hakusessa! Saatana, ketä naapurikki kuulee! Oi, vittu, Jules Verne-elokuva ja Charles Bronson nuori näyttelee tässä ilmeisesti pahista ja Vincent Price näyttelee tätä ilmalaivan kapteenia. Eli siis kysymyksessähän on niin kuin hyvin harvinainen julkaisu, mitä en ole nähnyt ikinä missään myynnissä. Siis minä, voi olla, että se on jossain päin Suomeen niin kuin hyvinkin yleinen, mutta niin kuin minä en ole nähnyt sitä. Että tämähän on samaa julkaisua näiden nähden kahden muiden, mikä hautautunut tuonne. Joo, samaa filmveis-julkaisu ja samassa sarjassa on julkaistu Koffy. Ja toi sano, mikä se toinen Pamela Grier-filmi on toi. Vittu, kun mä aina hyydyn, aina unohdan tässä, kun mä höpöttelen samalla. Niin kuin, siis Foxy Brown ja Koffy ja sitten toi Food of the Gods ja mitä muuta on tässä just tämmöitteissä, miksi tätä sanotaan, oranssi, keltainen, stripesilla julkaistut ja siniset, joo. Mutta anyways, kyllä, ai saatana, tää varmaan on hieno filmi kyllä varmastikin, epäilemättä kyllä. Tässä on varmaan paljon hienoa 60-lukulaista pienoismallitekniikkaa, kyllä. Master of the World on nimi. Huhhuh, jees, ai, siinä oli kyllä niinku, on kovaa kamaa taas kyllä oli, ja sitten meikäläinen lähtee nyt kaappailemaan näitä filmejä ja palaan sitten siinä noin about parin viikon päästä asioihin. Kyllä, kiitoksia kaikille katsojille tästä, että jaksoitte loppuun asti, ja palataan taas. Se on moro!